näkemin Neuvostoliitto, eli kasvukipu ja rautaesiripun takana. Tämän niminen elokuva nähtiin täällä jo ennakkoon Varkaudessa Maksimissa nyt keskiviikkoina tässä paikalla ohjaaja ja käsikirjoittaja Lauri Randla ja naispääosan esittäjä Nika Savola. Lauri, onko tässä osittain sinun storia, eli mikä tämä tarina on? No, tämä perustuu mun lapsuuden kokemuksiin, mutta totta kai niin ymmärtää, että tämä on fiktiivinen elokuva, mutta tässä on käytetty oikeita tapahtumia niin kuin ankkureina kuljettamaan sitten tätä fiktiivistä storia eteenpäin. Että tämä on niin kuin yksinkertaistetumpi versio mun lapsuudesta, sanotaan näin. Eli siellä on tapahtumia totta kai, jotka ovat tapahtuneet joinain aikoina sitten niitä järjestystä on saatettu muuttaa elokuvaa ajatellen, että siinä on parempi dramaturginen isku, mutta joo, tämä perustuu siinä mielessä niin kuin koettuihin asioihin. Minkälaisella aikajanalla tässä mennään, eli tapahtumat ovat Virossa? No, tapahtumat ovat Neuvostovirossa viimeiset käytännössä kymmenisen vuotta tästä valtiosta, mutta eniten keskitytään viimeiseen 2 vuoteen, kun Johannes on jo riittävän varttunut ja itsetietoinen, että on alkanut muodostumaan niin sanotusti omia ajatuksia. Ja kuvaus, se on tapahtunut siellä, minkälainen haaste se sinänsä oli? No, haaste on ollut vielä pahempi, jos olisi ollut kokematon ryhmä, mutta mulla oli erittäin hyvä kokenut ryhmä, niin se teki tuosta kaikesta jotenkin helpompaa. Mutta sanotaanko nyt niin, että Virohan on mennyt näiden vuosien aikana niin kovasti eteenpäin, että välillä oli hetkiä, kun Neuvostoliitto setti niin kuin katosi silmien edestä, että sitä on siivottu sieltä aika tehokkaasti pois. Kyllä siinä joutui niin kuin paljon enemmän töihin luodakseen se 80-luvun kuin alun perin luuli. Niin, tiedote kertoo, että tämä on ensimmäinen inkerin suomalainen leffa. Eli inkerin kieltä on siinä. Miten inkerin kieli jaksaa tänään? No tänään, niin mä luulen, että viimeksi kun mä katselin erään toisen inkeriläistarinan vuoksi vähän taustoja, niin voidaan sanoa, että 30-luvulla 99% inkerimaan väestöstä puhuu inkeriä äidinkielenä, saattavat pärjätä sillä alueella ilman, että tarvitsi puhua venäjää lainkaan, mutta nytten varsinkin 90-luvun kadon jälkeen sieltä, niin siinä on jäänyt joitain tämmöisiä kuvia sissejä asumaan omiin mökkeihinsä, eivätkä ole liikkunut mihinkään, mutta muutenhan se on aika venäläistynyt alue nykyisin. Mä en tiedä, miten paljon sitä nykyisin puhutaan myöskään sitä kieltä, mutta ainakin meillä kotona puhutaan. Elokuva ensi-ilta on maaliskuun 27. päivä elokuvateatterin levityksessä. Eli se on tietyllä tavalla tärkeä ajankohta. Joo, Mauno Koiviston vuoksi kyllä. Että Maunohan siinä lähetti meillekin viestiä, että Lauri, tuu tänne. Tässä mä nyt olen. Tässä sinä olet. Minä koen tuon elokuvan sillä tavalla, että tuommoinen 1,5 tuntinen, tunti 26 minuuttia, että se oli tämmöinen ihan dokumentti ja ajankuva. Eli siinä kerrottiin historiaa tietyllä tavalla, vaikka tämä on luokiteltu draamakomediaksi. Joo, kyllä se käsittelee, niin kuin se historian kulkee siinä taustalla. Eli nämä historialliset tapahtumat saavat tämän pienen hahmon liikkumaan paikasta toiseen, että historia heittelee häntä ympäri Neuvostoviroa ja sitten loppujen lopuksi ihan Suomeen asti. Ja mä halusin kuvata tämän storin niin kuin nuoren lapsen silmin, koska lapsena sen aikakauden koki niin erilaisen tavalla, erilaisen nuotin kuin aikuisen. Mutta myös se komedia siinä, niin sehän tulee aika paljon sellaisesta niin kuin elämän komiikasta tai sellaisista hassuista tilanteista, että se on niin kuin vähän ehkä erityyppinen komedia siinä mielessä. Niin, elämästä löytyy materiaalia. Tuossa Lauri kerrot tuossa jo, kun ruvettiin kuvaamaan, että huumori on hyvä lääke katkeruuteen. Ja pelko. Se tekee, niin kuin, sanotaanko näin, että hyvin usein ne asioita, joita on, niin kuin puhutaan, että on tabuja, joita ei saisi käsitellä tai jolla ei saisi nauraa, niin se on sinällään ongelmallista, koska jos ne ovat muutakin vaikeita aiheita käsitellä, eli niitä nosta käsiteltäväksi, niin ei koskaan tule käsitellyksi. Kuitenkin pitäisi pystyä ihmisenä niin kuin katsomaan omaa elämäänsä ja niitä tapahtumia niin, että käteen ei jää sellaista vihaa ja katkeruutta, olkoonkin, että ne kokemukset ovat voineet olla haastavia elämässä. Sanoit tuossa aiemmin, myös te inkeriläiset olivat muitakin kuin uhreja. No ainakin tässä elokuvassa mä haluan osoittaa sen, että kun meillä on Johannes siinä keskiössä, se on pieni poika, joka etsii paikkaansa ehkä jopa kansallista identiteettiään.
Neuvostoliitossa, joka kanssa on sulatusuuni, niin mä oon niinku kokenut tärkeäksi näyttää sen, että elämä on kuitenkin soljunut siellä eteenpäin. Ja että ei siitä sitten kuitenkaan, mä en koe ainakaan, että mä olisin ollut uhri, mä koen, että kaiken tämän kokemuksen jälkeen on ollut päinvastoin rikkautta kertoa sitten tämä tarina, että ilman näitä kokemuksiahan tätä tarinaa ei olisi. Tämän elokuvan tekeminen, miten pitkä projekti se oli? Jos aloitetaan ihan siitä, että milloin tuli ensimmäinen käsikirjoitusversio virallinen, niin sitten se taisi liikkua siinä 2012 paikkeilla, mutta 2008 mä tein ensimmäisen version siitä A4 kokoiselle paperille, että ajattelin sen korkeakoulun kasvu, jota varten piti puristaa niin kuin oma elämänsä noin pienelle ruudulle niin sanotusti ja käyttää siinä omia todellisia elämäntapahtumia ankkureina fiktiivisille tapahtumille. Eli tämä on kypsynyt pitkällä ajalla? Joo, kyllä. Mika Savolainen, sä oot naispääosan esittäjä. Minkälainen projekti tämä on ollut sinulle? No, tosi tärkeä. Tämä on tällainen ensimmäinen niin kuin isompi rooli ja sit myös niin kuin kielet on aina ollut mulle niin kuin tärkeitä ja ollut niin kuin kiinnostusta ylipäänsä kieliä kohtaan, niin sitten tässä pääsi niin kuin tavallaan käyttämään sit sellaista niin kuin vuosien ajan karttunutta taitoa ja joutui just opettelemaan niin kuin inkerin murretta ja viroa myös vähän puhumaan ja näin. Niin, tulevina aikoina nähdäänkö sinua minkälaisissa ympäristöissä, valkokankalla tai televisiossa? No Elisa Viihteessä on nyt useampi sarja, missä mä oon mukana ja sitten on tulossa yksi toinen sarja vielä, mutta siitä ei ole vielä tullut virallista niin kuin ilmoitusta piakkoin. Tuo oli ihan mielenkiintoinen keissi. Lauri sanoi, että sinun ura alkoi elokuvan näyttöön, niin kerrot ihan kiteytettynä sen. Mm. No, mullahan äiti toi satelliitti-TVn, tässä on se lautasante, niin hän oli hommannut sen kierrätyskeskuksesta, koska suomalaiset heittivät täysin toimivia laitteita roskiin. Ja meidän taloyhtiössä siihen aikaan asui niin virolaisia, osseita, tsetseenejä kuin venäläisiä, ja ne kuulivat, että mulla on tämmöinen lautanen, niin mä järjestin sitten elokuvakatsomisen. Hetkiä siellä velotin ruplan jokaiselta, mikä oli ihan tavallaan turha, koska ei se rupla tehnyt mitään. Mutta mä muistan niin kuin tapauksessa, jossa me katsottiin Filmnetistä sitten Rambo 3. Ja joka kerta kun Rambo oli lahdannut jonkun neuvostoliittolaisen, niin virolaiset taputti ja venäläiset siinä sitten murjotti ja tappeluhan siitä syntyi. Siinä sitten sai olla välissä tulkkaamassa kaikille, kyllä. Niin, tämä näkemin Neuvostoliitto on nyt purkissa niin sanotusti ja sen verran tuossa kerroit, että päätit pikkuisen huilailla nyt, mutta mitä on tulossa sitten? Toivottavasti sen jälkeen päästäisiin tekemään inkeriläistä kertovaa minisarjaa. Se ajattuu 30-luvulle ja 40-luvulle aikakaudelle, jolloin ihmisiä oli runsaasti kyyditettävänä ja liikkeellä. Se on mun isoäitini tarina siitä, että mitä hän sitten syntyi Leningradin kupeeseen ja mitä hän päätyi sitten venäläistettäväksi ja myöhemmin saksalaistettavaksi ja myöhemmin vielä Auschwitziin ja sieltä pakkotyöhön ja pakkotyön kautta Suomeen ja Suomesta taas kyyditetyksi Neuvostoliittoon. Voitaisiin sanoa, että kyseessä on semmoinen 40-luvun road movie.